Hyvää iltaa, itse kullekin säädylle, sekä isännil että emännil, jokaiselle kuin talossa on. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkien ylitse käy. Hyppää! Herodes hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Herodes hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti kuin hän tuli Murianen maalta. Siihen asti kuin hän tuli Betlehemin tykö. Kuningas Herodes olen minä! Et sinä ole mikään kuningas, vaan pelkkä styrängi. Minä en ole mikään styränki, vaan kuningas Herodes, joka kannan kultaista kruunuani pääni päällä ja ylpeänä sen teen. Mutta kuinka oletkaan noin musta? Jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Jos minä olen musta, olen minä hyviltä toivottu. Yksi herra ja kuningas Murianein maalta. Yksi herra ja kuningas Murianein maalta. Vaikka olet kuinka yksi herra ja kuningas, pitää sinun silti lankeamaan minun eteeni polvilleni ja palvomaan minua. En minä, vaan knihti. Ei knihti, vaan sinä tai sinun henkesi. Katsokaa te nyt tuota Murianen kuningasta ja kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta. Ja kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta. Ja lankeamaan hän eteensä polvillensa. Ja lankeamaan hän eteensä polvillensa. No nyt te ootte nähneet, kun Murianen kuninkaan ja kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta. Ja lankeamaan hän eteensä polvillensa. Ja lankeamaan hän eteensä polvillensa. Menkäätte Betlehemiin, Juutaan maalle Taavetin kaupunkiin. Sieltä tulette löytämään poikalapsen seimessä makaavana. Vartioitsijana ovat erinäiset miehet härkän jääsen kanssa. No tai tähtei. Se syydään luodulle laulettiin. Ja kruunulle veisattiin. Tai terveille luodulle laulettiin. Tai laulua laitumelle laskettiin. Krihti, minun uskoinen palvelijani. Herodes, minun arvoinen majesteettini. Oletko nähnyt noita kolmea Itämaan viisasta miestä? Kyllä, minä olen nähnyt 3 itäisen viisasta miestä, jotka käyttäytyvät kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiaat ja menivät toista tietä omalle maalle. Kun minun mieltäni niin painaa ja sydämelleni käy, kun nuo 3 Itämaan viisasta miestä kävivät kuin viekkaat varkaat ja lähtivät toista tietä omalle maalleen. Joten satuloitse minun valkea orjiini. Tahdon taistella noin, en tahdo. Mutta mene Betlehemiin. Mene Juutaan maalle, Taavetin kaupunkiin. Tapa ja virtaan heitä kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset, kunnes olet löytänyt sen suuren poikalapsen, joka juutalaisten kuningas on. Tuppi minun pyöräni, miekka minun kädessäni, ollaan taistellut Turkkia Tattaria vastaan.
Sillä tahdon myös taistella noita 3 itäisen maan viisasta miestä vastaan. Tästä ulos! Tuosta sisään! Siitä mun matka vie.